kyllä sitten tätä näkyy. Tampereelta tulossa Mattia tapaamasta ja Matti on ollut tuossa lomalla Karibialla ja ei ole vähän aikaa nähty. Siitä on varmaan joku semmonen 4-5 viikkoa, kun viimeksi on Matin kanssa nähty ja nyt kävin näyttämässä kuntoa sitten pitkästä aikaa ja palaute oli ihan hyvä. Eli jos mietitään, mulla on nyt niin sanottu, että tämä off-kautta, eli tämä kehityskautta kisojen jälkeen ollut ihan useampia viikkoja takana, eli kisat oli 9.10. ja nyt mennään 10.12. eli aika 2 kuukautta, niin kisoista on tullut Jyväskylän kisoista semmoinen 3,8 kiloa ja SM-kisoista semmoinen 4,8 kiloa. Että aika hyvin on pysytty tässä offikuntoisena ihan. Ja Matti sanoi, että lihas on pyöreätä ja hyvänä pysynyt, ei ole mitään musta hirveästi ylimääräistä. Että jos siellä persealueella, missä mulla yleensä aina on sitä ylimääräistä edelleenkin, niin sitä on vähän siellä, mutta hyvin maltillisessa määrin, että ei mikään paha tilanne. Ja no sitten Matti kysyi tästä ensi vuoden, että mitä mä nyt on kisoista mieltä ja juteltiin siitä, niin kyllä me nyt tällä vissiin suunnattiin sitten, että mä lähtin silloin fitnessklassikkiin. Eli kevään kisat olisi nyt tässä tarkoitus sitten käydä. Ja sieltä tietenkin aina sitä toivoisi, että ne menis mahdollisimman hyvin. Eli jos sitä EM-kisapaikkaa sieltä voisi saada, niin se olisi hienoa. Omat realiteetit pidän aina mielessä, eli kyllä toi nyt oli, SM-kisat oli tosi hyvä 3 sieltä, ihan hyvässä sarjassa, mutta aina pitää parantaa ja mä tiedän missä mun pitää kehittyä, niin niitä nyt vaan sitten fiilataan. No samalla kävin sitten Anni Niemen luona, koska Anni loihtii mulle taas uudet kisapikinit ensi vuodelle. Anni on aina ihana nähdä, siis se on niin sinne pirteä, elämäiloinen, ihana, aurinkoinen ihminen ja sillä on hyvä semmonen visio. Sitten kun se on nyt mua nähnyt ja mun kanssa tehnyt hommia, niin varmaan tietää vähän mitä mä haluan ja minkä tyyppistä. Ja mietittiin se, että nyt justiin kisapikinien väriä ja kaikkea, että ihan semmoiseen kivaan alkuun päästiin. Onneksi tässä on vielä ihan hyvin aikaa. Ja nyt mä ajelen tästä tosiaan Jämsänkoskelle äiteen luo. Vien äitille vähän herkkuja. Ja illasta syön sitten itse vähän tossa supin patonkia ja keksiä. Mutta näillä mennään. Ja mä ajattelin, että mä uskaltaudun ottaa näitä videopätkiä aina silloin tällä. Mä oon tosi pitkään sitä haaveilla, niin kuin huomaatte, siis tämähän on ihan todella pro-tason kuvausta, että niin äärimmäisen hyvälaatuista ja hyvät kuvakulmat, ihan niin kuin sieraimia kuvataan tässä sitten. Että tämmöisiä yhtä laadukkaita videoita on varmasti sitten luvassa mutta mä jossain vaiheessa toivoin, että mä saisin semmoisen jonkun yhteistyökumppanin mun kanssa lähtee tähän hommaan, joka jaksaisi ja pystyisi auttamaan olemaan tässä niin kuin mukana ja kuvaamassa ja olen itsekin sitten kaveran molemmin puolipaikkoja. Kaikki on mennyt ihan hyvin. Olkapää on kipeä. Kaikkia asioita ei voi tehdä, mutta mä oon siitä iloinen, että mä oon oppinut tätä kautta nyt treenaamaan vähän eri tavalla. Että mä oon löytänyt itsekin myös oppinut niin, että Matti on laittanut ohjelmaa ja mä oon sitä soveltanut sen mukaan, mitä mä pystyn treenaamaan. Ja mä oon tosi tyytyväinen, se on onnistunut tosi hyvin mun mielestä. Kuuluukohan sinne muuten yhtään mitään, en tiedä. Ja että onhan se kipeä, mutta sit mä iloin, että se ei niinku öisin hirveästi vaivaa. Ja Matti sanoi, että se ei ole mitenkään jäljessä sitä toista olkapäästä, että on pystynyt kuitenkin pitämään sinne jonkinmoisen tasapainon ja mikä on tosi tärkeää, ettei tule sitten puolieroja hirveästi. Ja muutenkin nyt sit pikkasen lisättiin treenivolyymiä tossa, kun nyt on kroppa toipunut niin hyvin kisoista, niin ei ole semmoista pelkoa, että nyt tulisi mitään väsymystä. Et mä oon nyt jonkin verran ite ressannut tässä. Mun äitin jalka tosiaan leikattiin ja mä oon käynyt pari kertaa viikossa Jämsänkoskella, niin on selkeästi himpun verran vaikeeta itse sopeutua siihen, että oma rutiini rikkoutuu niin reippaasti, niin jotenkin mukavasti niin kauhean hankalaa ollut välillä, että oikein kun tosissaan huvittaa se oma pääkoppa. Mutta se on, ihminen on semmonen, että kun sä totut johonkin, niin sit on hirveän vaikea, että se muuttaa. Sitten varsinkin jos mä oon 4 vuotta tehnyt jollain tietyllä tavalla,
tuolla poloisella täällä ajalla, en tiedä kuuleeko kukaan yhtään mitään, mutta ei mitään, mä jatkan tähän ajoon, niin mä en aiheuta mitään pahempia ketjukolareita. Tämmösiä tosiaan niin kuin sanoin, laadukkaita, hyviä, erittäin aiheellisia videoita laittelen aina kun ennättää. Jes, tsemppiä, hyvää joulua!